bö. Tällä kertaa sitten on ajeltu tällaisella Audi Q6 ja tää on vielä tällainen S-malli eli SQ6 eli varsin sellaisesta sporttisesta SUV-Audista on nyt kyse, mutta nyt on kyllä ollut pikkusen vastuksia tämän koeajoviikon aikana. No ehkä se suurin vastus nyt on ollut se, että tämä auto tuli nyt kesärenkailla ja nyt tuli tietysti sitten ensilumet justiinsa, eikä siihen saatu sitten talvirenkaita vaihdatettua, koska ei ole vanteita. Renkaat olisi, mutta maahantuojalle ei ole sopivia vanteita, niin tästä nyt tulee sitten ehkä vähän tynkä tästä koeajosta, siis ei kilometreissä ollut mitenkään tynkätä viikon ajo tai viikonlopun ajo, mutta se, että nyt ei päässyt testaamaan millään tavalla oikeastaan tätä suorituskykyä, koska niin kuin näkyy, niin lunta on tullut tollanen, parhaimmillaan varmaan tollanen 5 senttiä. Täällä onneksi moottoritie on kyllä ihan sula ja aurattu, että täällä ei ole nyt mitään ongelmaa, mutta ei ole päässyt tonne lentokentälle kokeilemaan eikä oikein pieniä mutkateitä, koska ne on niin liukkaita, että siellä on pitänyt hipsutella ihan varovasti, mutta ehkä tästä nyt tulee sitten vähän tämmönen kokemusvideo myöskin, että miltä tuntuu ajaa kesärenkailla hyvin sporttisella autolla lumisateessa ja liukkaalla, niin voin sanoa, että en suosittele kyllä kellekään, ei ole yhtään kivaa. Vakuutukset kesäautoille, käyttöautoille, lapsille, kodille ja kaikille muulle tärkeälle osoitteesta pohjantähti.fi/Keski-Suomi. Pikkusen meikäläisellä on ollut vaikeuksia ymmärtää, että mihin tätä oikeastaan tätä Q6 tarvitaan, kun on jo Q8 ja Q4. Tää sisätiloista ei ole kyllä kovin paljon suurempi kuin se Q4, että se todella pieni se ero. No totta kai täältä löytyy tekniikasta sitten paljonkin eroja ja parannuksia siihen Q4 nähden, mutta mun mielestä vähän turhan lähekkäin nyt nämä tuotteet, mutta Audi tietää varmasti paremmin, että mitkä autot myy kuin minä, että siitä ei kannata alkaa väittelemään. Mutta ulkonäön puolesta niin hyvin tällaista geneeristä Audiahan tää on, että tuttua ja turvallista ja perinteistä ja ei mitään yllättävää. Ehkä semmonen ulkonäössä yksi semmonen uutuus, yllättävyys on noissa ajovaloissa, niin kun käynnistetään auton, niin siihen saa erilaisia animaatioita niihin valoihin sekä eteen että taakse. Ja siellä on 8 erilaista animaatioa, minkä voi valita, että miten ne valot syttyy päälle. Tämmönen tosi tärkeä asia nyt sitten on. No ehkä nyt sitten kun valoista puhutaan, niin voisi puhua vähän noista etuvaloista. Tässä on siis matriisivalot, että sikäli periaatteessa on hyvät valot, mutta nyt toi valoumpioiden sijoittelu on aika erilainen verrattuna vaikka siihen Q4. Q4 on siinä yhden umpion alla kaikki ne päivänvalot ja ajovalot ja pitkät, mutta nyt tässä on sitten noin pikselimäiset animaatiopäivänvalot on tuossa konepellin yläkulmissa ja sitten siinä vähän alempana on sitten nämä varsinaiset ajovalot ja pitkät. Ja ne on nyt mun mielestä aika typerästi laitettu sellaiseen muutaman sentin syvennykseen. Ja nyt kun on ollut tällaista lumisadetta, niin se kaukalohan kerää hirveän kivasti sen kaiken loskan ja lumeen siihen umpiokuoppaan. Ja sitten kun se ajovalon ledit ei lämmitä yhtään, niin sehän jäätyy sitten siihen. Ja tuossa perjantaina kun ajelin tänne mökin suuntaan ja oli aikamoinen sade tässä Lahden ja Heinolan välillä ja siinä jouduttiin ajaa moottoritielläkin ihan 5-60, että oli sen verran paha se keli, niin ihmettelin, että onpa huonot ajovalot, kun tuo lumisade näkyy tosi hyvin, mutta ei valaise tonne eteenpäin oikeastaan kunnolla. Ja pääsin pikkutielle, niin se vaan tunne vahvistui, että nyt tää on kyllä surkeat nämä valot ja ihmettelin, että miten voi olla näin kalliissa autossa näin huonot valot. Sitten kun pääsin perille, niin sitten totesin, että täällä on sentin kerros jäätä näiden umpioiden päällä, että eihän ne nyt tietysti voi kovin ihmeelliset silloin ollakaan, jos siinä on sellainen diffuuseri laitettu siihen valon päälle hajottamaan ne kaikki huolella suunnitellut valonsäteet ja matriisit, niin silloin se on aika turhaa, mitä siellä alla on. Et ei ole nyt ehkä ihan loppuun asti testattu Pohjoismaissa talvikeleissä nyt tätä ratkaisua, koska toi ei ole kyllä mun mielestä kovin järkevää, että siinä on sellainen kaukalo siinä valon ympärillä pienessä syvennyksessä. No, palataan nyt siihen ulkonäköön muuten, niin ei oikeastaan sellaista muuta merkille pantavaa
yksittäistä featurea tässä autossa. Hyvin tällainen ryhdikäs ja tyylikkään näköinen auto. Voitte itse todeta näistä videokuvista, että kyllä tää näyttää hyvälle tää auto, varsinkin tässä sinisessä värissä, niin kyllä tällaisessa lumisateisessa maisemassa, niin kyllä se Suomen lipun värit tulee sieltä esille, että oikein kiva näköinen ja sellainen miehekkään näköinen massiivinen auto, että onhan tässä nyt selvästi enemmän sitä presenssiä kuin siinä Q4. Ja taas ehkä aavistuksen vähemmän kuin siinä Q8. Sitten kun tullaan tänne sisälle, niin täällähän on nyt sitten selvästi uusia tuulahduksia. Tässä on nyt, kun tämä on uusi platformi, 800 voltin akkujärjestelmä ja myöskin infotainmentti on nyt uutta sukupolvea. Tässä on tällainen hiukan kaareva tämä kuljettajan näyttö ja se on niinku 2 näytöstä, mutta 1 lasin takana ja on kyllä niinku tyylikäs näyttösysteemi. Ja sitten myöskin yksi semmoinen uutuus on, että tänne kuljettajan oveen on sitten laitettu nämä valojen säädöt tähän samaan paneeliin, missä on peili ja penkkien säädöt, niin siinä on myöskin sitten ajovalojen ja sumuvalojen säädöt. Ja se on mun mielestä hyvä, koska tästä sen näkee. Kun se on monesti ollut täällä kojetaulun kulmassa, niin se on just tuolla ratin takana, niin sinne pitää sitten vähän kurkistella, mutta tossa se on hyvin näköisellä. Tosi hyvä. Ja ergonomia on siis kaiken kaikkiaan ihan superhyvä tässä, että on kyynärpäille on hyvin tilaa ja paikkoja. Ja ajoasento on muutenkin hyvä ja tässä säätyy nyt sähköllä tää ohjauspylvään syvyys ja korkeus, että tätä on kiva asennon saa tähän kuljettaja. Ja keskikonsoli löytyy aika matala, ei ahdista mitenkään polveen, mutta siihen saa kuitenkin kivasti tuettua jalan. Aika matala siis verrattuna moneen muuhun autoon, niin kuitenkin tällainen umpinainen, mutta tässä on nyt vaan tällaista kiiltävää mustaa muovia, mikä nyt on vähän, saisi jo pikkuhiljaa mun puolesta väistyä. Tässä näkyy sitten kaikki tahrat ja sormenjäljet tosi hyvin. Sitten löytyy alcantaaraa ja jotain nahan tapasta. Ainoastaan täällä ovien alareunassa on sitten kovaa muovia. Ja penkit on kyllä nyt taas, voi kehua, että parhaita penkkejä kyllä näissä Audeissa. Niin löytyy syvyyssäätöä, on todella kivan näköiset, kivaa tikkausta. Löytyy etureunan ja takareunan säätöä mullekin ihan tarpeeksi. Ainut juttu, mitä jään kaipaamaan, niin on se jäähdytys. Et näissä nyt ei ole, vaan voisin olettaa, että kyllä varusteena sen saa näihinkin. Ja sitten apukuskillekin on tullut nyt sitten tollanen oma näyttö. Sitä ei tietenkään voi käyttää muuta kuin silloin, kun joku istuu tuossa apukuskin paikalla. Ja sieltä löytyy aika lailla samat toiminnot kuin tästä kuskin näytöstäkin. Mutta ehkä nyt mennään sitten tähän käyttöliittymäänkin. Mä oon sitä nyt tässä sitten tietysti viikon verran käytellyt ja täytyy sanoa, että se on kyllä pikkuinen pettymys taas, koska nyt kun ajattelee vähän taaksepäin, miten Meppi-alusta kehittyi, niin siinä meni monta vuotta, että sinne saatiin niitä toimintoja toimimaan ja akun esilämmitykset on nyt tullut viimeisimpiin Meppi-autoihin vielä niin, että sieltä löytyy ihan painike, mistä se voi aktivoida. Niin nyt täältä puuttuu sitten se painike sille akun esilämmitykselle. Ja se toimii vaan tuolla auton omalla navigaattorilla. Ja mulla on ollut sen kanssa nyt vähän vaikeuksia sit saada se aktivoitua. Mennään kattoo tähän näin pikkuista latauskokemusta tuosta Keski-Suomen turneelta. Nyt puhutaan pikkuhetki Audi Q6 latauksesta ja akun esilämmityksestä. Ja täällähän on nyt periaatteessa olemassa se lämmitys. Täällä kun mennään tänne latausvalikkoon, täällä näkyy tällainen lämpömittari, eli nyt akun lämpötila on 6 astetta. Mun pitäisi kohta mennä lataamaan, niin mä haluaisin, että se olisi lämpimämpi. Se näkyy kivasti myös täällä kuljettajan näytössä se lämpötila tuolla. Eli sillä niin kuin asiat on kunnossa, mutta sitten kun mennään tänne pikalatausvalikkoon, mikäli opastus on aktiivinen, auto yrittää korkeajännite ja kun optimaalista lämmitystä, no sitten etsitään. Ei oikeutta datan käyttöön. No mä oon nyt sitten täältä hakenut tän Neste uusiutuva lataus Charging Station Kirri, supernopea 400 kilowattia. Eli tää nyt varmasti on oikea kohde ja mä laitan sen päälle. Ja mä oon siis jo pitänyt tätä noin 15 minuuttia päällä eikä tuo lämpötila ole noussut mihinkään. Niin mä vähän epäilen, että tää ei nyt toimi ollenkaan. Vähän niin kuin ihmetyttää, että Meppi-alustassa on
ollut nämä samat ongelmat ja ne on saatu korjattua, niin nyt sitten tuodaan uusi VAG-konsernin tuote, jossa on ihan samat ongelmat taas. Niin mitä hittoa? Miksi te ette nyt osaa tehdä näitä? Te olette jo kerran opiskellut tämän homman, niin eikö siellä nyt sitten tieto kulje talon sisällä, että näitä pitää tehdä? Käsittämätöntä. Et toivottavasti tässä nyt ei sitten mene 2 vuotta, että saadaan nämä hommat toimimaan. Toivottavasti se tulee seuraavaan softapäivitykseen, että nämä esilämmitykset alkaisi toimia. No niin, nyt mä oon tullut tänne Neste Kirja. Lämpötila ei ole noussut yhtään, mutta nyt mä tiedän mistä se johtuu. Täällä siis ollaan Neste MY uusiutuva latauskirri. Sehän johtuu siitä, että mä oon käyttänyt tätä Androidin navigointia, koska täällä on vielä auton navigointikin. Mutta koska ei mulla ole oikeutta käyttää dataa jostain syystä, voi olla, että se nyt johtuu siitä, että mä en ole tämän auton virallinen käyttäjä, vaan tällainen satunnainen käyttäjä, niin mulla ei ole nyt näköjään siis oikeutta käyttää edes karttaa, mikä on kyllä täysin käsittämätöntä. Siis, että jos sä lainaat autoa, niin sä et saa käyttää karttaa. Mikä ihmeen logiikka tässä oikein on? Ja niin kuin näkyy täältä, niin no se on noussut asteen verran toi. Asteen on noussut nyt tuo akun lämpötila, mutta se ei ole kyllä siitä lämmityksestä noussut, vaan ajamisesta. Ja sitten toinen kysymys. Miksi täällä ei ole sitä nappulaa, mikä löytyy nyt jo ID7 ja muista uusista meppialustoista, että voisi aktivoida sen akun lämmityksen optimoinnin täältä? Miksi tässä ei ole nappulaa? Niin kuin ihan käsittämätöntä. Taas kaikki samat virheet uudestaan. No, mennään laittaa lataus päälle kuitenkin. Katsotaan, että miten 800 volttia lataa. Täällähän on nyt sitten 2 latausluukkua ja tää vasemmanpuoleisessa on vaan pikalataus. Otetaan täältä näin 400 kilowattia pitäisi olla maksimiteho. Katsotaan mihin se sitten nousee. Tuo jäykkä kaapeli. Noin, sit käydään laittaa porttia koneeseen. Mennään kattoo, että lataus lähtee. Siellä pallukat juoksee ja nyt alkoi lataus. Me otetaan vielä toi QR-koodi tosta ja saadaan sitten tänne kännykkään. Ja sitten me saadaan tää sama näyttö sitten tänne kännykkään. Ainakin nyt näyttää hyvältä, 100 kilowattia tulee sieltä, niin voidaan lähteä tonne Nesteen ravintolaan siksi aikaa. No niin, katsotaan miten tänne on tullut sähköä. Ei näytä kyllä hyvälle, 100 kilowattia edelleen. Aika tasastahan se on ollut. Käynyt tuossa 120, mutta ei. Kyllä tää nyt on vähän pettymys. Paljonkohan siellä on akun lämpötila nyt. Jaha, joku software update on tullut siellä. 34 astetta, eli se on kyllä lämmennyt nyt aika paljon tossa. Eli se on noussut 7 asteesta 34 tämän latauksen aikana. Silti se ei anna vielä yhtään enempää tehoa. No mutta tässä kohti pistetään lataus poikki. Käydään sammuttaa se tuolta. Mitäs se maksoi? 18,32 €. 52 kilowattituntia. Eli 35 senttiä kilowattitunti. Ihan hyvä hintasta tää on kyllä. Pikalataus on kyllä pettymys, tai akun esilämmitys on pettymys. Mutta onneksi kuitenkin Neste MY uusiutuva lataus toimii niin kuin junan vessa korttimaksulla. Ja sitten toinen juttu, mitä mä en täältä löytänyt kunnolla, niin on tää ajotietokone, siis kulutusmittari. Täällä on ainoastaan löytänyt lyhytaikaisen kulutusmittarin ja se nollautuu sitten joka kerta, kun vähän pidempään seisoo tai lataa autoa. Tai ei latauksessa, mutta pidemmässä pysähdyksessä sitten se nollautuu. No, kulutuskin on ollut aika reippaanlainen, että siihen voidaan palata vielä sitten tuolla sähköauto-ominaisuuksissa. Miten voi olla, että niin näitä samoja juttuja joutuu joka platformissa saman valmistajan osalta ihmettelemään, että miksi ei nyt ole saatu sitä akun esilämmityspainiketta, kun se löytyy jo sieltä vanhemmistakin platformeista, niin taasko aloitetaan alusta tää sama homma. Ja sitten löytyy HUD myöskin, todella hyvä HUD myös, että sieltä löytyy nopeusrajoitukset on sinne animoitu ja myöskin jos on navigointi päällä, niin sehän sitten opastaa sieltä. Ajomoodejahan tästä löytyy nyt myös. Täällä on Individual, Dynamic, Comfort, Efficiency ja Off-Road. Ja kun tässä on ilmajousitus tässä autossa, niin korkeutta voi sitten myöskin säätää. Tässä on niin kuin 4 tasoa. Se on aika suurikin se ero, että jos valitset on off-roadin,
ja sitten vielä Offroad Plussan, niin silloin se on siinä toisiksi ylimmässä asennossa ja sitten voi vielä sitten näytöltä valita ton Lift-asennon ja sitten saa vielä kaiken maavaran käyttöön. Joo, vielä sitten noista takapenkin tiloista, niin kerrankin on niinku korkea toi takapenkki, että siellä on hyvä niinku istua sitten kun sinne pääsee, mutta pituussuunnassa tää auton sisätilat on pikkuinen pettymys. Eli mä en nyt kyllä näe kovin suurta eroa tosta Q4. Varmasti mittanauhalla siellä on muutamia senttejä eroa, mutta näin kun ei mittanauhaa ole aina käsillä eikä silmissä, niin näin ihan niin kuin näkemältä ja kokemalta, niin se on vähän lyhyt toi takapenkin tila. Siellä on polvet aika lailla kiinni nyt tässä meikäläisen etupenkissä mun pituisen kuljettajan kanssa. Mutta tavaratila on ihan hyvän kokoinen. Siinä ei ole mitään valitettavaa, että sinne on kyllä saatu ihan hyvästi tiloja ja litroja. No nyt sitten tästä ajettavuudesta, niin mä en tiedä kannattaako tätä osioa käydä oikeastaan ollenkaan läpi, koska nyt ajetaan siis kesärenkailla talvikeleissä, niin eihän tästä nyt pysty sanoa oikein mitään. Muutaman jutun tästä nyt voi sanoa. Se, että tää on todella terävä tää alustan säätö. Vaikka mulla on nyt tää Comfort-asetus tai individuaalista valittuna kaikista pehmeimmät asetukset, niin tuollaisissa pienissä nopeuksissa, joita nyt olen joutunut aika paljon ajamaan, niin se on todella terävä, varsinkin sivusuunnassa. Siis nyt se tulee ensinnäkin renkaista, mutta tietysti myöskin kaikista alustan puslista ja joustavista osista, niin se on todella terävä tämä ajettavuus tässä autossa. Ja se on mun mielestä vähän mulle epämiellyttävä. Se tekee sellaista sivuttaista terävää liikettä. Ja nyt tietysti kun olisi ne kitkat, niin se parantaisi tilannetta, koska kitkoissa se lamelli antaa vähän periksi. Nyt meillä on Pirellin Pilot Sportit ja nollakeli, niin ne on todella kovat ne renkaat. Varmaan paineita laskemalla saisi vähän pehmeyttä lisää, mutta mä en nyt ala muuttamaan maahantuojan asettamia paineita, että näillä nyt mennään. Mutta niin kuin varmaan Keski-Euroopassa ja vähän reippaamisnopeuksissa, niin todella hyvähän tää sitten varmaan on, mutta tällaisessa hitaammassa mökkitieajossa tai sellaisessa seututieajossa, että se ei ole dynaamista se ajaminen, niin silloin ei saa sellaista samanlaista mukavuutta kuin sillä Q8. Et jos hakee mukavuutta, niin SQ6 ei ole silloin se valinta, vaan sitten kannattaa mennä sinne Q8, tai meillä tulee myös tämä Q6 ihan perusversiona tuossa myöhemmin tänä vuonna vielä koeajoon, niin sitten katsotaan, että olisiko se sitten vähän miellyttävämpi. Mutta tää on taas nyt vähän niin kuin vedetty niin sporttiseksi tämä auto alustan suhteen, että sellainen arkikäyttö sitten vähän Suomessa kärsi. Ja sitten toisaalta myöskin voi vähän miettiä sitä, että kun nämä S-Audit on ollut aina niitä sporttisia ja tosi kireitä versioita, missä on sitten reilusti tehoa. No tästä taitaa nyt olla reilu 500 hevosvoimaa, niin onko se sitten enää näin sähköauto-aikakautena, niin onko se sitten reipas tai ripeä? Ei se sitten oikeastaan ole kuin ihan sellaista keskitasoa enää. No okei, siinä jätetään nyt tilaa varmaan vielä sille RS-versiolle, mutta kuitenkin pikkusen nyt kärsii ehkä tälleen sähköistymisen aikakautena tää Audin sporttiversio tehojen suhteen kyllä inflaatio, että ehkä vaatisi vähän enemmän tehoa, jos haluaisi erottua sitten siinä kategoriassa. Ja autolla on kuitenkin painoa pitkälti yli 2 tonnia, niin silloin se tehopainosuhde ei ole kuitenkaan mitenkään erityisen hyvä. Eli nyt ei siis ajettavuutta nyt oikeastaan päästä sen kummemmin toteamaan. Tiellä ollaan pysytty. Voi sanoa, että nelipyöräluisutkin on tässä viikonlopun aikana ollut noin yhden käden sormissa ne tahattomat nelipyöräluisut, että kuitenkin yllättävän hyvin näillä kesärenkailla on pärjätty, että onhan nämä onneksi sulat nämä isot tiet ja täällä ei ole sikäli niinku, sitten ei eroa siitä, että onko lunta tuolla Pientareella vai ei. Mutta ei tämä nyt ehkä ole kauhean hyvä tapa koeajaa autoja kesärenkailla. Näinhän on sattunut ennenkin, että välillä on koeajoautot tullut just tässä syksyllä just niin, että tulee ensilumet. Mutta voisi tietysti olettaa, että jos on talvirengas pakkokausi alkaa, niin silloin koeajoautoissakin olisi talvirenkaat, mutta aina nyt ei sitten onnistu.
No nyt sitten niistä sähköauto-ominaisuuksista, niin tässä on reipas 500 hevosvoimaa, TOA 2 moottoria, 800 voltin akkutekniikka, eli latausnopeudet pitäisi olla nyt aika hyvät. Ja nyt mä oon 2 kertaa käynyt pikalaturilla ja huipputeho on toistaiseksi 135 kilowattia, eli ei nyt mitään kovin ihmeellistä. Tosin se käyrä on ollut sitten myös hyvin tasainen, eli se pitää reilusti siellä yli 100 kilowattissa sen lataustehon sitten ihan sinne 70% asti. Mutta vielä yksi lataus tehdään tuolla pääkaupunkiseudulla ja katsotaan sitten kun saadaan akku vähän tyhjemmäksi, niin olisiko se sitten vähän parempi se pikalatausteko. Laitetaan tänne nyt Neste MY uusiutuva lataus. Katsotaan mitä sieltä. Jaha, eikö se nyt sitten löydä tuolta Helsingin. Pannaan toi Hartolla sitten, vaikka se ei ole nyt oikea kohde. Follow the road. No sitten toinen pettymys tässä autossa on se, että tässä ei ole edelleenkään yhden polkimen ajoa. Täältä löytyy kyllä paripykäläisesti säädettävä regenerointi täällä näillä läpysköillä. Ei se pysäytä vieläkään. Sitten näistä ajoavustimista, niin nyt on kyllä ollut aika heikkoa toi toiminta, kun on lunta tiellä, niin sitten se ei löydä sitä tietenkään noita kaistaviivoja, niin se ei osaa sitten sitä kaistallapitoa hoidella, mutta myöskin niin kaistalta poistumisvaroitin, niin sehän on myös sitten toiminut vähän sillai haparoiden. Eli just vaikka ei ole kytketty tää kaistaohjaus päälle, niin silti kun ajetaan tuollaista lumista tietä, jossa on urat, autojen urat näkyy siinä, niin se on jatkuvaa sellaista hakemista se ohjaus silloin. Se jotenkin ajattelee, että tämä auto on koko ajan suistumassa tietä, niin silloin se on pakko kytkeä pois toi kaistalta poistumisvaroitin, niin silloin sitten kuljettaja ei joudu koko ajan olemaan valppaana sen auton avustimien takia. Hyvä juttu on se, että ylinopeusvarottimen saa nyt tosta yhdellä painikkeella kytkettyä pois, mutta vähän kyllä harmittavan jotenkin nyt vanhoillinen ja heikko toi toiminta tuossa ajoavustimissa. Sitten vielä täällä on 3. viiksi ajo siis tälle vakionopeussäätimille. Kun se on meppialusta saatu tähän rattiin kaikki toiminnat, niin miksi nyt on sitten palattu tänne taas ylimääräiseen viikseen, vai pitääkö nyt saada vastinetta rahoille eli kilohintaa paremmin kohdalle? Et vähän taas menty taaksepäin, että siinä mielessä kyllä pieni pettymys, että mulla oli aika suuret odotukset tämän uuden platformin suhteen. Siis samaan platformiin perustuu sitten myöskin uusi Porsche Macan, jota päästään myös koeajamaan tässä lähiaikoina. Et toivottavasti siinä sitten on saatu vähän näitä juttuja korjattua, mutta se jää sitten nähtäväksi. Tää on jotenkin vähän raivostuttava tää auto. Tää maksaa aika paljon. Olikohan tää nyt 120 000 kaikilla varusteilla, koska on SQ-malli kyseessä ja taisi olla 20 tonnia noita varusteitakin, niin edelleen tulee mieleen, että kyllä nuo meppialustaiset autot, niin niistä saa kyllä aika hyvän vastineen rahoilleen. Ainut mitä jää sitten vaan niissä kaipaamaan, niin on tuo ilma-alusta. Ja nyt niissäkin alkaa lataustehot olemaan kunnossa. Että tässä niin kuin teoriassa on 250 kilowattia maksimilatausteko, mutta katsotaan nyt, nähdäänkö yli 200 kilowattin tehoja latauksessa. No niin, ja taas ollaan Neste MY uusiutuvan latauksen asemalla. Tällä kertaa Keravalla. Tää on raivostuttava tää akun esilämmitys. Tänään jostain syystä toi auton oma navigaattori on toiminut, mutta eihän tää tietenkään niinku tunnistanut tätä kyseistä latausasemaa täältä kartalta, koska tää on sen verran uusi. Sitten mä laitoin ton viereisen latausaseman siihen navigaattori, että se lämmittäisi, mutta ei tää nyt kovin lämpimälle vaikuta, 21 astetta. Eli ei se nyt on niinku lämmittänyt taaskaan. Nyt on 31% akkua, niin ei pitäisi olla siitäkään kiinni. Mä en vaan ymmärrä tätä logiikkaa. En tiedä ymmärtääkö Audi itsekään, mutta mennään katsomaan nyt, tulisiko nyt parempia lataustehoja. Noin. Katsotaan vähän miltä nämä ajovalot näyttää nyt on. Pikku ajamisen jälkeen, niin sehän on ihan täynnä rähmää taas tää koko keula. Totta kai koko keula, mutta nuo valot varsinkin, niin hyvin ne kyllä kerää sitä rähmää ja räntää.
No niin, joko vihdoinkin. Ei päästä kyllä yli 200, 170. Kävi hetkellisesti tossa. No sehän on kyllä ihan hyvä nopeus jo sekin. Ihan kiva muuten toi tollanen LED-baari tossa tuulilasi alareunassa, niin se näyttää sitten, että missä kohti lataus nyt menee. Tosin mun mielestä se olisi nyt niinku puolesvälissä, mutta eihän täällä ole kuvasta 42%. Puolesvälissä se on nyt ihan keskellä tuota koelautaa, silti prosentit on vasta 43. No niin, eli siinä latauksessa kesti 21 minuuttia ja 49 kilowattia, eli noin 150 kilowattia oli silloin toi keskiteho, eli aika tasainen se latauskäyrä kyllä on. Vaikka ei nyt sinne ihan huipputehoihin päästykään, niin keskiarvo on todella hyvä. Niin, sitten niihin sähköauto-ominaisuuksiin vielä, niin tästähän löytyy 2 latausporttia. Ne on nyt sitten tuolla takakulmissa. Ja nyt tuolla oikealla puolella on vaan Type 2 latausportti ja vasemmalla puolella on sitten CCS-latausportti, eli pikalataukset sitten tällä vasemmanpuoleisella portilla. Ja nyt myös se luukku toimii sähköllä, mutta raivostuttavaa hitaasti. Se on vielä ärsyttävää, että jos nyt menet väärälle luukulle ja sitten se joudut menee tuolle toiselle luukulle, niin ne ei aukea tietenkään yhtä aikaa, ettei voisi yhtä aikaa työntää tökkeleet sisään, vaan ensin sen pitää sulkeutua sen toisen luukun ja sitten vasta se seuraava voi aueta. Ja kaikki tapahtuu vähän niin kuin hidastettuna, niin ärsyttävän hidas. Ja vetomassaa tästä löytyy yli 2 tonnia, riippuu nyt tietysti vähän malliversiosta. Ja akku on siis se 95 kilowattituntia, mutta sitten kun ottaa huomioon ton kulutuksen, joka on ollut nyt todella rouheeta. Ja voin sanoa, että en ole kyllä hurjastellut yhtään, vaan on menty jopa alinopeutta täällä monesti. 10-20 kilsaa alle nopeusrajoitusten, niin silti kulutus on ollut niin kuin parhaimmillaan siellä 26 kilowattituntia. Ja nyt tässä on sitten ajettu 100 kilometriä 36 kilowattitunnin kulutuksella. Niin toi on kyllä aika surkea. Ollaan niinku tuollaista G-Mersun tasoa kulutuksessa, niin se tarkoittaa siis vaan sitä, että semmoinen 300-350 kilometriä on sitten se todellinen range, mitä tässä nyt tällaisessa syyskelissä pääsee. Joo, ja kiihtyvyyshän tässä oli 4,3 sekuntia 0-100. Valitettavasti nyt ei päästy verifioimaan tätä nyt sitten lentokentälle, mutta yleensähän nämä saksalaiset on ollut vähän konservatiivisia lupauksissa, että voisi olettaa, että sinne kyllä sitten päästään. Joo, ja sitten vielä tästä kesärenkailla ajamisesta talvikelissä, niin en kyllä voi suositella. Ja nyt jos olisin itse uudestaan tässä tilanteessa, missä olin torstaina, niin jättäisin kyllä auton sinne maahantuojan pihaan. Oli kyllä aika monta sellaista tilannetta, että ei ollut kovin turvallinen olo. Ja vaikka niin kuin tässä motorillakin, niin nyt tällä hetkellä on tosi hyvä tämä ajokeli, näin ihan sula tie, mutta sitten kun tulee vähän enemmän lunta, niin yleensä tuo vasen kaista sitten alkaa menee lumiseksi. Tarkoittaa sitä, että silloin on pakko tietenkin pysyäkin vaan tässä oikeanpuoleisella kaistalla. Ja sitten oli myöskin sellaista aika lailla mustaa jäätä, niin siinä ei sitten tuo kesärengas pidä sitäkään vähän. Ja varsinkaan nyt kun on vielä tällaiset kunnon kesärenkaat, Pilot Sportit, joka on siis aika kova rengas ja suorituskykyinen silloin kun lämpötilat on oikeat, mutta tällaisissa nollakeleissä niin silloin se on aika kova se rengas ja pitoaa huonosti. Että suosittelen kyllä, että suorinta tietä vaan sinne missä ne renkaat on tai odottaa parempia kelejä, että lumet sulaa tieltä pois ja sitten nopeasti ne talvirenkaat alle. Sen takia ne kitkarenkaat on just hyvät, että ne voi vaihtaa sitten ihan vaikka kuukausi jo aikaisemmin. Siinä ei suurta vahinkoa tee niille renkaille, vaikka nyt sitten laittaisi ne jo lokakuussa ne renkaat alle. Lämpötilat on kuitenkin aika viileät, niin se rengas ei tiedä, että on lokakuu vai marraskuu. Se vaan tuntee sen lämpötilan ja sitä myöten sitten se kuluminen tapahtuu. Et kitkarenkaalla kesällä ajaminen kuluttaa tietysti sitä rengasta enemmän, mutta onko sitten
1 vai 5 tai 10 astetta, niin se ei sitten varmaankaan paljon siihen kulumiseen vaikuta. Et siinä mielessä kitkarengasautoilija, kun vaihtaa ne renkaat tai vaihdattaa renkaat ajoissa, niin sitten se talvi ei pääse yllättämään ne ensilumet, niin suosittelen kyllä, että ajakaa kitkarenkaalla ja vaihtakaa ne ajoissa, ja sitten taas keväällä niin ei ole ihan niin kiire olla ensimmäisten joukossa vaihtamassa niitä kesärenkaita alle. Ja ne on yleensä myös paljon hiljaisemmat ja mukavammat ne kitkarenkaat. Mutta mitä mieltä sä oot nyt sitten tästä Q6 S-versiona vielä, että saako tässä vastinetta rahoilleen vai kannattaisiko ehkä kuitenkin katsoa Q8, vähän mukavuutta jos haluaa, tai jos haluaa vähän edullisuutta, tosi heikompaa suorituskykyä, niin sitten se Q4 varmasti monelle riittää. Kyllä tässä noin vetomassat on aika kova juttu, että 2400 kiloa, niin siihen ei sitten kyllä ihan tietysti noilla halvemmilla päästä. Mutta käy kommentoimassa, mitä sä tykkäsit SQ6 Audi e-tronista. Käy tykkäämässä videosta, ja jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin käypä tilaamassa kanava, ja me palataan sitten seuraavalla sähköautovideolla. Bye bye!